Tänään autot vastaan hevoset. Meillä on ihastuttava Joanna Kuva, joka toi raveihin viimein seksin. Sen lisäksi ajoneuvos Jussi Halli. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Niin, Joanna Kuvaaja siis tekee raviohjelmia nyt Ylelle. Ja siis Ruotsissahan ravit on äärettömän seksikkää, että siellä on kauniita naisia ja hienoja autoja ja se näyttää tyylikkäältä. Ja mulle tulee niinku Suomen raveista mieleen vaan semmoinen niinku masentava lauantai-iltapäivä lapsena, kun siellä joku se monotonisella äänellä selittää, niin kun sieltä tulee huistolaukku tulee sieltä. Siis niin. Eihän ne ole ollut kauhean seksikkää. Ruotsissa on iso juttu ja niistä myös yritetään tehdä Suomessa nyt. Iso juttu. Ja sit sä sanot, että Joona toi raveihin seksi, mun tulee mieleen, että se on siellä niinku bikinit paljaana sipsuttelemassa. Siis seksihän on muuta, seksi on täällä. Okei. Korvien välissä. Okei. Siellä on se isoin se sukupuolielin, näin sanoi biologian opettaja. Ja valehteli. Nyt on seksistä puheen ollen, niin nyt on kesän paras kuukausi alkanut. Annetaanko yhdessä isot aplodit? Antavaa. Säveltäjä Nero Maki Kolehmainenhan jo aikanaan. Keltainen toukokuu. Niin. Mikset sä jo tuu? Teki biisin Keltainen toukokuu. Nyt on toukokuu. Tässä on paljon sellaista toivekkuutta, kun se on vähän mun mielestä niinku... Nyt on kiva mennä terassille. Mm-hmm. Kesän ensimmäiset auringon säteet tulee ja se on sellaista hauskaa. Mutta heinäkuussa se rupeaa olemaan vähän sellaista, että tässä mä oon istunut koko kesän ja... Kerro lisää kesästäsi. No, istunut siinä samalla terassilla, nyköttänyt, naama on palannut ja maha on kasvanut ja kaikki perhe on mennyt. Turvakodissa ja... Nyt se on vielä kivaa. Mm. Mut toukokuu on vähän sellainen niin kuin... Se on se kesän murrosikä. Ja sitten kesäkuu on se niin kuin nuoruus. Ja oikeastaan juhannukseen se kesä oikeasti loppuu. Se on vähän niin kuin keski-ikäiset. Kaikki keski-ikäiset ihmiset on siis, nehän on silleen, että niin kuin, nyt mä elän mun elämäni parasta aikaa. Ja nyt mä vihdoin on oma itseni. Ja kaikki vaan pelkää kuolemaa ja ahdistuneita, että koko elämä on tässä nyt ohi. Ja muut vähän niin kuin viereltä näkee, että, niin, että ei se nyt ole ihan niin kuin sä itse sen kuvittelet. Mä just katselin tuo Kaivopuistossa nyt vappuna niin kuin just tämmöisiä keskiä ylittäneitä miehiä. Niillä on kaikilla hienot autot. Se on ihan haaskuuta. Mitä se 70 enää sillä autolla tekee? Se kuolee kohta kuitenkin. Oikeasti. Siis 20-sillä pitäisi olla hienot autot. Silloin mäkin olisin tarvinnut hienoa autoa. Ei mun silloin ollut. Toi on totta. Maailma menee ihan väärinpäin. Muista kysyä Jussi Hallilta tänään, että minkälainen auto pitäisi nyt ostaa, jos haluaisi olla oikeasti aalloharjalla? Niinpä. Siis auton ostamisessa ei ole mitään järkeä. Se on taloudellisesti järkevämpi ajaa taksilla vaikka, ja saisi olla humalassa, mutta... On niissä vaan jotain hienoa. No, puhutaan siitä myöhemmin tänään vierana siis ajoneuvos Jussi Halli, joka tietää kaiken autoista. Ja taas seksijuttuja. Itse asiassa tämä on aika viaton juttu, jos sen sillä tavalla ajattelee. Luontokuvaajat on ollut liikenteessä taas ja eräs luontokuvaaja näpsäisi tällaisen kuvan viikonloppuna Rovaniemellä, ja tämä on sitten kieltänyt sosiaalisessa mediassa. Siinä on jänisten ryhmäseksiä Rovaniemellä. Aika sulonen kuva tavallaan vaikka. On joo. Jotenkin taas nyt sitten eläimiä tällä tavalla rääkätään. Mm. Tehdään tällaisia kokeita, että annettaisiin nyt niin kuin pupujen pitää hauskaa. Niin mieti itse, että sä olisit jossain harrastamassa ryhmäseksiä ja siellä tulisi joku pohjoissuomalainen lihava urpo näpsäseen kuvan viereen, niin ei olisi kiva. No ei. Mä uskon, että jos eläimet osaisi ottaa kuvia, niin ne ei tulisi kuvaamaan meidän puuhia. Mutta hei, jos katsotaan kuvaa, niin tässä on nyt siis ilmiselvästi ryhmäseksi menossa, se on ihan selvää. Toi alimmainen, sehän on tyttö. Mm. Ja sitten varmaan toi toinen tossa on sit poika. Mikä tuo viimeinen on? Siis tässähän on paitsi ryhmäseksi ja myös poikarakkautta. Se on totta, se on totta. Mitenhän tuo keskimmäinen on suhtautunut siihen, kun hän on ollut lempimässä tuon tytön kanssa tossa, ja sitten joku hemmetin hintti sieltä painaa päälle. Anteeksi, mutta siis tässä tilanteessa varmaan tämmöinenkin sana saa käyttöä. Mutta puput on jotenkin hirveän sinut itsensä kanssa, että what happens in Rovaniemi stays in Rovaniemi, ja sitten vaan lähtee eri suuntiin. Mutta siis uutinenhan tässä on se. Siis se suurin uutinen kuitenkin on, että Rovaniemellä ylipäätään harrastetaan edes jonkinlaista seksiä. Ja se on iloinen asia. Ryhmäseksiä. Katsoo niitä ihmisiä siellä. Saanko tämmöistä sanoa telkkarissa? Ei tänne Rovaniemellä. Ei. Anteeksi Rovaniemi. Mulla on itsellä suku Lapista. Vähän niin kuin juutalaiset saa kertoa juutalaisvitsejä, niin mä saan pilkata Lappia. Mun on muuten pakko vielä kertoa Rovaniemestä yksi asia. No? Siellähän on mainikas jalkapalloseura Rovaniemen palloseura. Eikö se ole se, missä on kaikki ostetut matsit? On. Ja on, ja sitten ne on ennen kaikkea, siellä on paljon ulkomaalaisia pelaajia. Aika usein ne tulee jostain syvältä Afrikasta. Mm. Ja mä oon kuullut ihan luotettavilta tahoilta, että ihan oikeasti naisväestö odottaa jo innolla, kun kevät ja futiskausi alkaa, kun tulee, anteeksi, ruma sana, niin sanotut kesäpojat. Nyt mikä siinä on? Hommi. Siis tämähän on just sillä tavalla, että mietin niitä, kun eihän Lapissa kauheasti osata käyttäytyä esimerkiksi. Ei, mutta kun ne on semmosia,
Ne on oikeasti, mä tiedän niinku mun sukulaiset, ne on niinku maalaisia. Nyt meni hulluporon juontokeikat. Lapissa viimeinenkin katsoja, niitä on kaksi ollut siihen tähän mennessä. Niin Asla heittää kaukosäätimä seinä. Kyllä, anteeksi. Olla. Lappi on hieno seutu. On. Ei Lapista enempää. Hyvä Rovaniemi. Se on hyvä, hieno paikka, Rovaniemi. Se on Pohjolan valkea, whatever. Mulla on vähän ikäviäkin uutisia tähän loppuun. Eräs tärkeä teollisuuden ala on nyt menossa lakkoon. Suomi uhkaa pysähtyä. Käsittääkseni presidentti Niinistö on kaavaillut hätätilahallitusta tähän. Onks Tuomo Räty taas laittamassa liikenteeseen? Liikente? Ei, tää on pahempaa, tää on pahempaa. Kauppa? Pahempaa kuin vähittäiskauppa. Mä järkytyn jo niin, että mä laitan änkyttää. En keksi. Tanssinopettajat on menossa lakkoon. Mä en oo saanut tähän nyt varautua yhtään. Tää on hirveetä, siis toivottavasti kaikilla on purkitettuna nyt tanssia varastoon, säilykkeihin, kellareihin. Itse asiassa mä purkitin omaa tanssiani tässä ihan tämän kunniaksi. Sä oot siis osannut varautua ja tanssia vähän varastoon. Mä oon tanssinut pikkusen varastoon nyt, kun tanssilakko on lähdössä Suomessa käyntiin. Tässä on mun kuvaakin siitä. Ai kato, niin onkin. Tää on vappupäivän aamuna. Niin on. Oli ihan hauska ilta. Oli. Yksin. Mä näen yhden positiivisen asian, että onneksi tämä tanssiopettaja lakko on nyt, eikä esimerkiksi syksyllä, kun tanssii tähtien kanssa. Se on totta, pyörin, se olisi hirveä. Koska silloin ihan oikeasti ne seuraukset on, ne on radikaalit. Oikeasti tämä on meidän käsikirjoittaja Heikki Milf. Ja Heikki ihan selvinpäin vielä. Joka tanssii tässä. Hän käyttää lääkkeitä. Nyt mennään katkolle. Sen jälkeen meillä on siis hevoset vastaan autot. Meillä on mieskomeutta ja naiskauneutta täällä. Joanna Kuvaaja. Hän juontaa raveja, sen lisäksi Jussi Halli, joka juontaa ajoneuvosta ja tietää kaiken autoista. Nähdään kohta. Tervetuloa takaisin Talk Show'n pariin ja haluan tässä vaiheessa vielä pyytää anteeksi kaikilta meidän maalaisilta ja lappilaisilta katsojilta. Ei missä nimessä ole tarkoitus pilkata, että välillä tässä huumori menee liian pitkälle ja tuli tällaista sanottua. Itse olen sieltä myös kotoisin. Ravithan on myös vähän tämmöinen maalainen juttu ollut Suomessa, mutta nyt niistä niinku yrittää tehdä seksikkeitä niinku Ruotsissa esimerkiksi. Joanna Kuvaaja, sä teet ravilähetyksiä. Siis mulla tulee raveista niinku semmoinen masentava fiilis tosiaan jostain 80-luvulta lauantai-iltapäivästä, kun monotoninen tyyppi selostaa TV2:lla raveja ja niinku ahistaa. Miten se on muuttunut siitä? Sä oot Tuomas just saanut virallisen kutsun raveihin. Mä en ole koskaan käynyt raveissa, en ole. Siis tähän tehdään muutos, se on ihan selvä. Mä en ole ikinä ymmärtänyt hevosia, tai olen oikeastaan. Mä luin yhden kirjan, jossa sanottiin, että tämmöinen niin teinityttöjen kiinnostus hevosiin, niin se on alun perin seksuaalista. Et kun hevosilla on isot lihakset, hienot pohkeet, iso, tosi iso tämä turpa. Mitä se nyt sanoo? niin miten sulla itsellä, miten sä kiinnostuit hevosista? No tavallaan mä en tiedä, voiko mä hirveästi mennä tuohon seksuaalisuuteen oman kiinnostuksen kohdalla, koska mä synnyin hevoshulluna, että voiko lapsi kohdussa jo olla seksuaalisesti kiinnostunut hevosista ja epäilee. En tiedä, mutta on vaarallinen keskustelu. Tää on, ja tää on nyt lähtenyt hyvin seksistiselle linjalle. Kyllä. Ikinä se oikeoppiset sanotaan, tietää, että näköjään vappu oli tossa eilen just, mutta mä oon vaan ollut aina hevoshullu. Mikä niissä on? Siis nehän haisee pahalle, mä en ikinä uskaltanut edes koskea hevoseen, ne haisee ihan hirvittävälle. Ei ne muuten haise. Siinä on se, että uloste saattaa sitä tehdä, mutta että niin varmaan monella muullakin, mistä ei sen enempää tähän ja auto. Ei vaan siis se on niin upea jotenkin kunnioitettava eläin, hieno, kaunis ennen kaikkea. Ja kun sä pääset sen kanssa yhteistyöhön, että se mitä sä toivot ja haluat hevoselta. Ja se, mitä sä toivot ja haluat hevoselta? Sitä, että se toimii niin kuin ihminen haluaa, koska onhan sillä nyt voimaa niin paljon enemmän hallita tämmöistäkin savolaislikkaa. Että miten tuo eroaa niin kuin aviomiehestä? Enemmän voimaa kuin sulla tekee just mitä sä haluat. Sä voit hallita sitä. Eikö se nyt ole vähän niin kuin parisuhde? Niin ja haiseekin samalla. Niin haisee suurin piirtein samalla. Jussi Halli, lämpimästi myös tervetuloa. Me aloitettiin hevosilla, mutta sä oot enemmän automiehiä. Kuinka monta hevosta on kunnon autossa pellin alla?
Joo, se on ihan siitä kiinni, että mihin sitä aikoo käyttää. Et jos miettii autoa niin kuin työkoneena, varmaan voisi sanoa, että silloin pitää olla riittävästi, että se nousee mäen ylös ja vetää kuorman, mikä siihen on lastattu perässään. Toista, jos lähtee niin kuin fiilismaailmaan, niin voi melkein siteerata jotain amerikkalaista jo kuollutta ajattelijaa, että koskaan ei voi olla tarpeeksi laiha tai ruskettunut, niin tässä on varmaan vähän sama juttu, että jos lähtee autoihin hurahtamaan, niin ei niitä hevosia koskaan liikaakaan voi olla. Ymmärsikö mä oikein, että sulla on sellainen harrastus, että sä menet Saksaan, vuokraat mahdollisimman hienon auton, kuuntelet klassista musiikkia ja ajat 300 pitkiä autobaaneja? Teillä on hyvin informoidut tietolähteet. Kyllä, mä oon tehnyt taustat. Tosiasia on, että harvoinpa siellä 250 tulee ylitettyä. No eihän se ole mitään. Muutamia testimatkoja on tullut tehtyä tonne Saksaan ja silloin joskus, täytyy tunnustaa, niin tämän tyyppisiä yhdistelmiä on, mutta klassinen musiikkihan tutkitusti laskee verenpainetta, rentouttaa, auttaa keskittymään olennaiseen, joka on välttämätöntä ton tyyppisissä vauhdeissa. Mikä on hienoin auto, millä sä oot koskaan ajanut? No kyllä mun täytyy sanoa, että niitähän on monenlaisia. On toisaalta sellaisia autoja, jotka on täysin uniikkeja, jonkalaisia ei tule toisia lisää. Niin kuin nyt vaikka joku englantilainen tämmöisiin hill climb-kilpailuihin tehty Alvis, jossa on suora kahdeksikko, 30-luvun alkuperäinen sisustus, ja joita on yksi ainoa kappale maailmassa olemassa. Tämä on kuin ajoneuvosti. Jos puhutaan sitten niin kuin uusista härveleistä, niin kyllähän jotkut tämmöiset uniikit pienten tuotantosarjojen urheiluautot, hiilikuitu monokokilla, keskimoottorilla, jotkut Paganit, Zondat tai vastaavat on tosi uniikkeja. Niitä on ehkä tehty alle 100. Meillä on tällä hetkellä 8 katsojaa, jotka on kaikki tekniikan maailman kestotilaajia. Tämä on aika tekniseksi nyt. Siis autothan on, no niin kuin kaikki tietää, että se on järjetön asia. Se ei missään nimessä ole pelkkä kuljetusväline. Kyllä. Mutta onhan se älytöntä luonnonvarojen tuhlausta, että ihmiset, jokainen omalla kopillaan menee jonnekin. Eikö se olisi paljon jälkeenpäin, että siirryttäisiin kaikki käyttämään metroa ja... Tai hevosia. Hevosia nimenomaan, mutta nekin saastuttaa. Nekin saastuttaa. Ei ne sillä tavalla. Kyllä nämä niiden pierut ja kakat oikeasti. Ei, mutta oikeasti ne on myös huono tuolle ilmastonmuutokselle. Mutta siis, niin. Miten sä voit puolustella tämmöisenä ilmastonmuutoksen aikana autolla ajoa? Eli kaikkien asioiden maailmassa täytyy olla, että ilmastonmuutos sihdin läpäiseviä. No siis järjetöntä kerskakulutustahan se usein onkin, ei sille mitään voi, mutta kun niitä autoja nyt on jo tullut valmistettua, etenkin niistä vanhoista ja parhaimmista kannattaa pitää hyvä huoli. Ja ne lapset oli jo kuvattu. Kyllä nyt saa katsella kuvia. Hei, yksi semmoinen oikein 2000-luvun vielä nousukauden ja ökyylyn symboli on Hummer-auto. Ja Hummeristahan tuli aika nopeasti semmoinen symboli, että se oli aluksi ökyilyn symboli, rikkauden symboli, ja nyt sitten on tullut semmoinen niin kuin talousrikosten symboli. Ja se, kun ajaa sellaisen, tulee vähän fiilis, että on 6 konkurssia just päällä. Ja tässä on hieno kuva nyt Vapulta, esimerkiksi Helsingin viiskulmasta, niin Hummer on pysähtynyt tuohon Sporan eteen, eli raitiovaunun eteen. Mitä sanot, Joanna? Toi ei ole varmaankaan. Mä epäilisin, että toi ei ollut naiskuski esimerkiksi, kun aina stereotypioidaan, että naiset olisi huonompi parkkeja. Niin. Mä vedän tähän sellaisen legendaarisen nyt, että en kommentoi. Puhukoon kuva puolesta. Mitä sä ajattelet, että sä näet miehen, jolla on tommonen auto? Koska esimerkiksi mä ostin just uuden auton, joka oikeasti maksoi tuplasti enemmän kuin mun edellinen auto. Ja mä näytin sitä yhdelle kollegalle, yritin päteä naiskollegalle. Ja se oli sellainen, että eikö toi ihan samalla kuin sun edellinen? Se tuntuu hirveän pahalta, koska siis siinä on käytetty älyttömästi rahaa ja siitä ei niin mitään hyötyä. Niin, no, mutta tämä on ehkä vähän sama, että jos mä iskisin nyt oman hevosen kuvan tuohon ja sanon, että mitä mieltä sä oot tästä, niin en mä tiedä, että säkään erottaisi sitä siitä toisesta hevosesta. Niin, nimenomaan. Mä en vaan kun sytyn noihin. Jos mietin tätä uutisointia hetki, niin toihan on sillä tavalla loistava esimerkki, että tuo ei olisi uutinen, jos siinä olisi vanha ruostunut putkiliikkeen pakettiauto, joka tukkisi ratikan kulun, vaan sen takia se on uutinen, että sehän on Hummer, ja tämä uutinen alleviivaa sitä mielikuvaa, millaisena Hummer-kuljettaja halutaan nähdä. Muista piittaamattomana törkimyksenä, joka tahallisesti suluttaa liikenteen. Eikö se ole totta? Tänä uutisen mukaan kuljettaja oli hieman vastentahtoisesti tullut siirtämään sen auton. Voisi olla tuossa tilanteessa, että anteeksi. Siis ainoa tapa, jolla saa paremmin kansalaisten pajatson tyhjennettyä kuin tällä on se, että Nalle Wahlroos pysäköisi Bentleynsä johonkin niinku ruuhkaiseen risteykseen, sanotaan Mannerheimin tien Nordenskiöldin kadun kulmaa, ja sieltä heittelisi kolikoita takaikkunassa, pieniä kolikoita ulos. Eli uutisen taustastahan en tiedä mitään, mutta tietysti huono pysäköinti on huonoa pysäköintiä, tekee sitä sitten vaikkapa minillä tai tuommoisella Hummerilla. Mutta jatkan vielä. Nythän kun Hummer on niin epätrendikas kuin voi olla, Niinpä. Se kuvastaa sitä, että ihminen on jumittunut sellaisiin tauskimallisiin hiuksiin ja isoihin vyönsolkiin ja muihin vastaaviin, niin eikö nyt kaikkien fiksipyörällä ajavien kanssa ottaa vähän ennakkoa? Hummeri halvalla talliin odottamaan 4 vuoden kuluttua, se voi olla kuuminta hottia.
Musta on hauska, mä juttelin Joonan kanssa autoista etukäteen, kysyin, että mikä auto sun miehellä on, ja sä et ihan tarkkaan muistanut. Sä oot, se on joku bemari, mutta sä et ollut ihan varma. Niin kun mä aina katson ekana vaan sen värin, että onko se niinku tavallaan niinku... Oot sä tosi, eikö toi vähän klisee kuitenkin? Mutta on muuten totta hirveän on, usein. Kyllä autoissa siinä on oikeasti merkitystä, niin. Koska mähän itse ajan semmoisella, niinku, mä olen kuullut myös ihan eri niinku ikäisiltä ja sukupuolista ihmisiltä, että se on niinku pappa-auton värinen, millä mä ajan. Okay. Mutta sitten tämä Skalle ei aja ollenkaan niinku papan värillä. Mutta Jussi Halli on ajanut myös formulaa. Lyhyesti. Kyllä, Kimi Räikkösen kanssa. Et ihan nyt yhdessä istunut siellä kopissa, mutta ajanut kuitenkin lyhyesti. Puhutaan tästä lisää katkon jälkeen. Ja lisää myös tästä hevosesta, Joana Hevosesta. Mä haluan tietää, miten hevonen oikein ostetaan. Siinä ei kuitenkaan kilometrimittareja, jota voi niinku rukata. Nähdään kohta. Tervetuloa takaisin Talk Show'n pariin ja tänään siis vieraana autoista kaiken tietävä Jussi Halli ajoneuvos ja Joana Kuvaaja, joka siis toimittaa raveja. Ravit ei ole enää sitä, miten oli ennen, vaan nyt ne on yberseksikkäitä, ybertrendikkäitä, vähän niin kuin Ruotsissa. Mutta sä oot ostanut oman hevosenkin nyt. Siis kerro siitä, että miten hevosta lähdetään ostamaan. Katsotaanko se hampaat vai miten katsotaan, että se on hyvässä kondiksessa? Mä aloitan tämän silleen, että mä laitan vähän... Oi. Komppaamaan sua, ettei nyt ole liian seksikäs laji tää raviurheilu, mä olen myös vakavasti otettava, niin mä joo. Samaistun suhun. Vakavasti otettavuushan on seksikästä. Älyhän on seksikästä. Niin. Toimiiks tää? Toimii. Onko sulla yksi jalasia lisää? Sä voit lainata loppulähetykseen. Tää hevonen, kerro siitä. Siis se on kimppahevonen. Ketkä sen omistaa? Joo, siis se on tota noin niin, mä oon haaveillut ja unelmoinut pitkään tästä hevosesta. Mulla yksi hevonen on ollut elämän varrella tuossa nuoruudessani, mutta tota, no, nyt sitten on ollut vähän matkustelua ja elämän tilanteet, kun syntyi toi pieni lapsi ja näin, että se ei ole vaan niin kuin sopinut niin sanotusti tähän kuvaan, paitsi kun tähän nyt niin. Nimenomaan. Tämä tuli Ruotsista. Ravihevonen kyseessä, siis 4-vuotias Tamma, tuli viikko sitten Ruotsista Suomeen ja hyvältä tutulta. Luotettavalta lähteeltä kuulin tästä hevosesta ja vähän halusin tälleen hullutella tuumasta toimeen. No ketkä sen omistaa kimpassa siis? Mä en ainakaan autoa halua sellaista kimpassa, mutta hevosen voi. Hevosia voi myös liisata. Meillä on siinä pien kimppa ja mä todellakin tiedän, että sä ehkä haluat kuulla sen kenet sä saatat tietää ja tuntea tästä pienellä osuudella mukana hevosessa. Eli miten se nyt sanotaan, firman piikki, Aku. Aku Hirviniemi on mukana. Onko hän hevosihmisiä? Pitääkö hevosista tietää? Ei. Ei mitään. Autoistakaan pidä tietää, mutta kyllä mä silti ajaa osaan. Niin, totta. Siis hevospiireistä on tullut ikäviä uutisiakin. Siis vähän aikaa sitten oli just uutisissa, että vanhat miehet siellä ahdistelee nuoria heppatyttöjä. Läviitti. Joka oli. Paikassa vanhat miehet ahdistelee nuoria tyttöjä. No minkälainen, eikö se ollut sellainen? Se on tullut Italiassa niin hevosten parissa. Väität, ettei kukaan tullut ahdistelemaan. Kerro siitä, minkälaista se on olla siellä niin kuin blondina, kauniina. Se täytyy sanoa, että kuten kaikki tietää, että kun hevonen kulkee rehulla, nainen pienellä kehulla, mikä on täysin kova fakta kaikille miehille, terveisiä kotia, että se ei ollut ahdisto. Tai siis totta kai joskus tilanteet voi kärjistyä ahdisteluun, jokaisella urheilulajilla on omat synkät piirteet, mutta Italiassa oli siis, kyllä me on totta kai ehkä sitä ihailua, koska sä oot niin erikoisen näköinen, koska sä oot vaalea siellä niiden latinojen maassa, mutta että kyllähän se välillä tekee hei hyvääkin, että ne aidosti, ei Suomessa liikaa tuu sitä semmoista ciao bella meininkiä, että niinpä. Semmoista pientä piristystä arkeen, normiarkeen. Se on kiva nähdä välillä nainen, jolla ei ole viiksiä. Se on oikeasti varmasti myönteinen juttu. Jussi, sä siis ajoit Kimi Räikkösen kanssa Ferrarilla, sä ajoit erikseen vielä formulalla. Meillä on kuvaa tästä, kun sä ajat Ferrarilla, siis todella hienolla autolla. Minkälainen tyyppi se on se Kimi Räikkönen? Minkälaista sen kanssa ajaa? Kuitenkin maailman parhaiten kuskien kanssa. Siis huippuluokan kuski, hyvin rento ihminen, joka on, voisi sanoa, että täysillä mukana kaikessa, mikä liittyy ajamiseen. Joo. Siis luonnollisesti ei erityisesti perusta tästä niin kuin jatkuvasta promootiohommasta, niin. Mutta niin kuin tässäkin voi nähdä, niin kyllä kaveri on tosi vapautuneena silloin, kun pääsee ratin taakse. Ja nämä olosuhteet oli aika huikeet. Märkä rata, ollaan Ferrarin testiradalla, Fioranon radalla. 430 skuderia alla, joka tarkoittaa yhtä kuin aika tehokas. Joo. Ja vaikka tietysti vähän täytyy näytellä,
niin oli tuo aika kuumottavaa kyytiä. Mm, pelottiko sinä? Kyllä siinä siis enemmän oli hauskaa kuin pelotti, mutta kyllähän kaveri tuntuu siltä, että taivuttaa Newtonin lakeja viedessään ensin autoa 200 kohti neulansilmän mutkaa, kun tie on kostea, jonka jälkeen yhtäkkiä huomataan, että emme menneetkään valliin, vaan jatketaan matkaa ihan suunnitelmien mukaan. Niinpä. Miten se on, Joana, siis? Mä halusin tarttua tuohon, toi vauhdin hurma on myös raviurheilussa se yksi, mikä on se niinku koukuttavin tekijä. Okei. Se ei välttämättä kule yhtä kovaa kuin Ferrari, koska tuossa tapauksessa siellä on paljon enemmän hevosia kuin jos sä istut vain yhden hevosen rattailla. Mm. Mutta sehän siinä on just hienoa, se hevosesta lähtevä vauhti ja voima. Ja sitten varsinkin, kun sä itse hallitset sitä, että se ei ehkä tottele kuitenkaan välttämättä niin helposti kuin auto. Et niin jos haluat autoa jarruta tosta, niin kun painetaan näin ja se jarruttaa, niin hevonen ei välttämättä tee sitä. Mutta sä haluat niin kuin ohjastaa sitä. Sä haluat määrätä. Niin, ja sitten totta kai haluaa myös menestyä. Mm. Siinä on niin kuin kaikki se, sä haluat olla niin kuin sen tilanteen päällä. Niinpä. Mun mielestä tässä on aika hyvä analogia kuitenkin. Nimenomaan se, että ihminen hallitsee isompaa voimaa kuin mitä hänellä itse on luontevasti käyttää. Kohdentaa se oikein ja taidokkaasti. Varmaan sama viehätys pätee kaikkiin massiivisiin härveleihin, jotka liikkuvat ihmiskäden ohjaamana. Oli ne sitten luonnon varoja tai vaihtoehtoisesti pelkkää mekaniikkaa. Hmm. Näin se on. Minkä auton Jussi Halli ostaisit, jos nyt pitäisi pistää ihan ranttaliksi? Myytä kaikki, mitä omistaa. Niin mikä on se hienoa, minkä haluaisit nyt? Vai onko se vähän niin kuin, te enää osaa sanoa? Päinvastoin, kun paljon ajaa, niin näkee, että missä oikeasti säilyy arvo ja toisaalta missä on mielekkyyttä. Mun mielestä vanhoissa 60-70-luvun eurooppalaisissa urheiluautoissa, etenkin italialaisissa, on paljon sielua. Toimiiko ne? No ei tietenkään toimi. Nehän on täysin itse suosia vehkeitä. Aina, jotka osaa oikeasti tehdä hyviä autoja. Ei lähdetä keskimoottorin Maseratilla talvipakkasilla lähikauppaan. Voi mennä valalle siitä. Mutta samanaikaisesti niitä on tehty niin vähän, että niiden arvo voi jopa nousta. Ja ei pitäisi antaa sijoitusvinkkejä, mutta ehkä tämmöisen voi kuitenkin heittää. Voisitko ikinä ajaa Ladalla? Totta kai. Sehän on asennevalinta myöskin. Se ei ole tavallaan koskaan Ladalla ajaminen, ei ole olosuhteiden pakkoa, vaan se on tietoinen ideologinen valinta. Mutta Ladallahan ajaa nykyään vain tyypit, jotka pyrkii jonnekin kymppiuutisten loppukevennyksiin. Niillähän ajaa vain humoristit. Tai mainostoimistojohtajat. Niin. Et Ladalla ei ajaa enää kommunistitkaan. Kommunistit ajaa nykyään Citroenilla, tämä on huomattu. Tai Kialla. Apropos, huomenna vieraana ihastuttava Silvia Modig. Me nähdään silloin ja tämä ohjelma myös Voicella uusintana kello 22.30. Kiitos vieraille ja hyvää illanjatkoa kaikille. Kiitos.